Vähähän niihin lensi tuorettakin maalia, että tämähän jo näyttää tämä esimerkiksi niin aika hyvältä, mutta tämä on vähän kypsän näppi tämä ollut. Tyhmänä pilasin tuosta tuon reunan. Ei ollut oikeaa terää, niin mä yritin tuommoisella sorvin terällä ja no sehän tietää miten siinä käy sitten. Ja siihen tulee televisio kiinni. Se koteloidaan tänne sisälle ja silloin kun sitä katsotaan, niin se nostetaan ylös. Jees. Elikkä. Ei päästy vielä maalaa. Mutta sen verran aloitettiin tekemään, en tiedä naamaan kuin paskasa, varmaan on paskasa, mutta silleen maha mitään. Otettiin kaikki pois sieltä, mitä meillä oli vielä tuolla alla. Elikkä täällähän meillä löytyy tämmönen, tää on niinku sellainen EPS-moduuli, mikä meillä on. Tää on todennäköisesti uusittu, kun se on sen verran hyvän näköinen versus moneen muuhun osaan tässä kärryssä. Tää otettiin irti, tasosääji on tuolla. Sitten on tommonen joku jakohässäkkä on tuolla takana. Ja se miksi nää otettiin pois, niin näähän sai kaikki vähän kipiää niinkö tuossa hiekkapuhalluksessa. Nyt näkyy. Eli niin kuin näkyy, niin niihin tuli tuollainen karhia pinta. Niin vaihdetaan kaikki, niin on helppo katsoa sitten tässä maassa, niin laittaa tuohon vaan niin oikeaan tuota mittaa ja leikkoa ja vaihtaa paikalle. Ja tosiaan kaikki johot, mitä me otettiin käyttää irti, niin ne on nyt värikoodattu sitten, että niissä on nippusia, mikä tulee mihinkin, jos se on millään tavalla semmonen, että se epäilyttää. Alustaharpia näyttää nyt tältä. Eli täällä on kaikki irti, mitä on. Nyt sen pääsee aika hyvin maalaamaan, ettei ole enää siitä kiinni, että siellä olisi jotain eessä. Vähän jommuin tuolta tuollaisella, millä otetaan karstoja, ei karstoja, kun niin kun hitsataan, niin tulee hitsausroiskeita. Niin siihen on tämmönen työkalu, millä sitten otetaan ne pois. Niin tällä on ottanut sitten noita ruostekohtia, mitä täällä on. Näytetään, miten tämä pelaa, eli se on niin näin. Iso ääni. Siinä ei hirveästi ruostetaan, niin sitä hirveästi lähde, mutta muuhalta niin se lähtee ihan laattoon. Että on aika hyvä, mutta tää on tosiaan jännä, että miten se rupesi näin nopeasti ottaa tätä röstiä tähän pintaan, mutta sen verran se oli kostia tietenkin se keli. Kyllä se pikkuhiljaa sitä valmistuu ja katsotaan, että miten sinne pääsisi pohjamaalia sitten laittaa. Että onhan siinä vielä tietenkin oma hommansa, mutta kyllä se sitten etenee. Viimeisiä viiään. Elikkä nyt on semmonen tilanne, että kaikki irto moska, paska on putsattu kärrystä. Otettiin tosiaan noin letkut pois, epsiyksiköt pois, kaikki otettu keulasta pois. Nuot osat jaloista suojataan, eli se suojataan sen takia, että se ei kasvata tuota, niin se liukuu hyvin sisään ulos. Vaikkakin nämä oli uudet nämä jalat, niin silti oli päätöksenä, että laitetaan maaliin kuitenkin, että siihen vähän osuu sitä hiekkapuhallusta, niin mä joudun vielä noin putsaahan tosta. Eli mä rasvan poistajalla käyn karhun kielellä läpi, koska ne nyt päätettiin kuitenkin sitten maalta. Muuten on hyvällä mallilla, että jotenkin tää tuntuu nyt tosi orvolta tämä sillä, että on niin tyhjän näköinen, että siellä ei paljon ylimääräistä ole tällä hetkellä täällä akselista, että on tosi selkeän näköinen, mutta se on hyvä sitten, kun se saadaan tuosta tehtyä, niin pääsee laittaa vaan sinne tavarat kiinni ja päästään maalaamaan. Todennäköisesti ensin tulee pohjamaali siihen ja sitten pintamaali. Täällä Matti maalaa sen koko modulilla, niin tulee hyvä. Pakkasta parikymmentä raitaa, eli kylmä on. Ja kuka haluaa tämmöisellä kelillä kävellä? No ei yhtään kukaan. Meillä olisi kyllä täällä Car Vertical raportti, joka on selvästikin joku ei ole halunnut kävellä ja on varastanut auto. Eli tämmöinen raportti, missä on Mersu, joka on varastettu. Itse asiassa siinä näkyy muutama, eli kun sä katsot Car Vertical raportin historiaa, niin sä näet, mitä siinä autossa on tapahtunut aikaisemmin. Niin tässä on pari kolaaria näkyy sillä taustalla ja sitten näkyy niiden korjausarviot. Ja sitten täällä on yksi tämmöinen, eli nyt on jonkun verran ollut tapetilla semmoisia juttuja, että on varastettu joku auto ja siinä on joku tietty runkonumero ollut, se on viety muuhun maahan ja se tuodaan takaisin sillä uudella runkonumerolla. Tässä on tämmöinen, missä näkyy niin tuo runkonumero ja 2021 tämä auto on varastettu. Ja tälläkin hetkellä se on vielä varastettuna, eli jos olet ostamassa autoa, niin tämmöinenkin asia kannattaa tarkistaa, että siinä on oikeasti se historia näkyy niin kuin se oikeasti kuuluu ollakin. Ja samoin te näette täältä kaikki varustetiedot, eli mitä tässäkin autossa on ollut, vaikka lisävarusteita ja myyntihinnat, kaikki tämmöiset, jos niistä on jotain yleistä tietoa. Joten jos olette ostamassa autoa, niin kannattaa käyttää meidän koodia KKM, niin sillä saatte sitten
vähän alennusta siitä 20 pinnaa, niin se helpottaa sitten niitä hakuja. Mutta siinä helposti säästää euroja, jos siellä onkin jotakin piilotettua juttua taustalla. Ja saa paha ainakin mielenrauhaa, kun ostaa auto. Ei sitä jossakin vaiheessa uskon, että tämä päivä tulee, mutta mitä liian tapahtuu? Nyt tulee tuoretta maalia. Alusta on puhallettu hyväksi ja on rapattu ja on tehty kaikki temput. Josko se nyt olisi hyvä. Tai ei se vielä, mutta kohta se onko Matti ruiskauttaa sinne pohjamaalit ja sitten perään pintamaan. Tai varmaan vettää kyllä ehkä viikonloppuna pintamaan. Tänään pohjamaan. Niin kerta. Eli hyvällä mallilla on. Mites muuten sitten kun tuossa on tuo pukki? Ottaako se pikkusen olkapään nurkalla tuota kärryä ylös ja ruilahuttaa maalin tuonne väliin? Niin se on ruukannut. Voi olla, että joutuu vähän pinslata tuosta sitten. Nämähän jää kaikki piiloon täällä, niin kaikki on hyvin. Se on semmonen homma, että kun lähtee hallilta pois ja nauttii joulun, niin kärry on maalissa tai alusta. Täytyy sanoa, että on aika se viimeisen päälle jälki. Eli nyt kelepaa kyllä. On rummut. Täällä jo vähän puhallettiin nuot rummut puhtaaksi, niin vähän on tullut pölyä, mutta on mukavan näköinen. Nyt se on niinkö uusi. Eli se mikä siinä oli just alakus, että ruostunut paskaava nahakärry kaikki ja muuta, niin ei oo enää. Eli nyt näkee, niin on kyllä makia peli, että kyllä siinä vai joutuu aika ison työn tietenkin tekemään tuossa puhalluksessa. Ja itse asiassa semmoisen voin sanoa semmoisen jutun, että hiekkapuhalluksessa niin tulehutin korva ja on ollut korvatulehus sen takia ja 3 päivää saanut maata ihan täysin kotona. Vaan niin on semmonen tilanne ollut, mutta ei mitään, se on nyt maalattu ja seuraavana lähteekin sitten ilmapussien paikalleen laitto ja kaikki muukin tavarat mitä meillä on, eli on nuo uudet ilmasäiliöt ja iskarit ynnä muut on täällä, niin nehän pitää huirahuttaa paikalle sinne ja pääsee ottaa, kato täältä mukavaa, kato nyppimistä, kun saa ottaa näitä pois. Ja kun meidän pitää iskarit vaihtaa, niin pitääkö nuo iskarit olla niinkö, nuo varmaan pitääkö ne pultata pois. Ja sitten sen jälkeen, kun vanhat on pultattu pois, niin laittaa uudet paikalle ja... Hyvin pitkälti niin. Pois uudet paikalle. No nuo keskimmäiset näytti aika happamilta. Joo, kaikki nämä iskarit on uudet meillä. Ei sehän ei oo ollenkaan. Joo, ne on pois. Siksi se makaa noin matalallakin. Tässä on taka-akselistoon tällainen. Siinä on tosiaan nuo tuommoiset lisäpalaset, mitä näissä muissa ei ole. Ja se on siitä sen takia, että kun ajaa johonkin monttuun, niin se tuolta hipsii ensimmäisen. Siitä tulee vessankatoa. Elikkä nyt meillä on vessakoppi. No se on nyt täällä sisällä vähän tällainen tässä keskellä. Niin powertäkkiä laitaan. Ei oo VTF, ei olla testattu sitä, mutta eikö se Kaukonen sitä mainostanut aina? Vai onko sä nähnyt? Ei. Mä oon nähnyt. Sä oot nähnyt? Mä oon kahtonut kaikki videot. No niin. No kuitenkin, niin laitetaan tuohon keskelle tuommoinen rakennusliimasysteemi ja sitten laajoille powertäkki, niin se jää sitten kiinni sinne. Ja se tulee tosiaan tänne kattoon ja tehdään kiiltävä valkoinen katto ja sitten mattavalkoiset seinät. Passaa jommin päin, se toisinpäin. Pyörätäpä 180 astetta. Niin se osuu tuon päälle. Aha. Saanko siis niinku tehnyt ihan tää varmaan? Oo, mä tein sen silloin joko... Sitten nurkat kiertää läpi. Sitten. Täällähän on meidän topikeittiö. Eli tämä näin niin valmistuu siihen. Nyt näyttää vähän se, eli tämmönen valikoitu tasoksi. Sinne tulee integroitu jääkaappi. Siinä on meidän komposiittitiskiallas. Ja siihen tulee liesi, alapuolelle uuni. Ja nyt vielä ei näy täällä sitä, että minkälaiset ovet meillä tulee, mutta nekin laitetaan jonkun ajan päästä paikalle siihen.
Hommat etenee. Polttasitteko te tuo ilmapussi, mikä jäi mulle ja Viljamilla kesken, niin paikalla? No niin. Siinä on tosiaan vähähän niihin lensi tuorettakin maalia, että tämähän jo näyttää tämä esimerkiksi niin aika hyvältä, mutta tämä on vähän kypsän näppi tämä ollut. Mutta siellä on uutta iskaria menee paikalle. Noin vai, siellä on tuoreet ilmapussit paikalla ja tosiaan nyt on kaikki nämä on puhallettu puhtaaksi, niin sehän tarkoittaa sitä, että ne lähde ruostuu siitä. Ja seuraavana ruvetaankin putsaamaan jengat tuosta ja ruvetaan laittaa renkaat paikalle. Ja näin keittiö rupeaa hakemaan paikkaansa. Elikkä keittiö oviksi niin valikoitu tämmönen hiekkapeike, mikä tää on? Kato, se on Kalajoen teema, kun on tommonen hiekan värin. Vähän näyttää tässä valossa vaaleammalta mitä on, mutta tulee asiallisesti siihen ja pikku hieno säihty. Aika hyvin passaa niin lähtöjä näköjään kaapiin. Vetimiksi, niin tämmösiä tilasi ihan Kiinasta. Niin nämä on tämmöisiä, mitä käytetään niin karavaanipuolella. Tuohon porataan vaan reikä ja sitten kun se lukitaan, niin se painetaan näin. Niin tuommoinen tulee ulos sieltä ja se lukittuu. Ja sitten kun halutaan auki, niin se tulee näin ulos ja painetaan. Niin se pitäisi nyt mittua tuonne paikalle ja sitten kokeilla, että miten se on. Niin joo. Liesituuletin tuli paikalle. On makia. Semmonen siinä on niin. Kelepaa tehdä ruokaa. Siellä on meillä induktiotaso. Niin kyllä on niinkö keittiö alkaa olla aika aistikas ja huomattavasti parempi kuin monessa yksiössä esimerkiksi on. On kaappitilaa hyvin, että tänne saa ja ruokailuvälineet sitten tänne ja tänne saa ja aamupuurot vaikka tai jotakin muuta ja siellä on mikrokaappia ja on nurkkakaappia ja kuivauskaappia ja siihen tulee maustekaappi ja siihen tulee jääkaappipakasti ja siihen tulee uuni. Noin vain. Ja vähän joutuu muokkaamaan. Mä menin tyhmänä. Pilasin tuosta tuon reunan. Ei ollut oikeaa terää, niin mä yritin tuommoisella sorvin terällä. Ja no sehän tietää, miten siinä käy sitten. No hyvinhän siinä ei käy. Tässä on tosiaan tämmönen muoviholokki. Ja tää toimii niin kuin näin, eli sä laitat kiinni se, sit sä painat sen tuonne, nyt se ei mene ihan pohjaan asti, mutta sen saa tällaista niin kuin lukittua näin. Sitten kun sulla on tää tässä paikallaan, näin, niin silloin kun se on lukittuna, niin se on tällainen piilossa, näin, tuo menee tuonne syvemmälle, näin. Sitten kun sä otat auki sen, niin sä painat sen, niin sitten se pitäisi pommata tuolta ylös, mutta mä oon asentanut sen, jos ei mene oikein sitten, niin se ei nyt pomma hakkaa. Vähän pitää vielä hienosäädellä. Mutta hyvästä tulee. Tuota tosiaan pystyy sitten säätämään, että saa just oikeaan kohtaan kaikki nuot, että miten se toimii ja tällaisen niin kuin näkyy täällä. Sitten semmonen hienous. Tadää! Televisio. Eli meillä tulee televisio tosiaan tähän. Meillä tulee tähän ruokapöydät, tai siis pöydät. Tulee niin kuin bussakin on, niin tähän tulee pöytäryhmä ja tähän tulee pöytäryhmä. Ja sinne keskelle tulee tällainen häsmäkkä. Ja siihen tulee televisio kiinni. Se koteloidaan tänne sisälle sillä lailla, että silloin kun tää alhaalla tää televisio, niin tässä on niinku taso. Ja se on tämän niinku alaosan kohdalla tuossa. Ja silloin kun sitä katsotaan, niin se nostetaan ylös. Tähän on ihan semmonen ulkoinenkin kaukosääji, mutta tässä on myös tämmönenkin. Niin se tulee alas, sitten sä kerran näpäytät, niin sitten sä voit sen laskea. Tai sä voit säätää itsensä mihin kohtaan haluat sitä. Mutta se on niinku näin. Ja näin se menee sitten tuonne alas. Eli sitten kun televisio on kiinni, mä otan tämän hässäkän pois tästä ja tämän hässäkän pois. Ja mä poraan tänne suoraan, niin mä saan sen televisio suoraan tähän kiinni. Ja mahdollisimman ohut televisio. Niin se jää sitten tänne piiloon, eli tää koteloidaan tähän semmonen laatikosto. Ja sitten siinä on kansilevy päällä, niin se toimii semmosena vaikka mukitelineenä, mikä tuossa on. Ja sitten kun sitä haluaa käyttää, niin ei muuta kuin painaa napia ja televisio nousee ylös. Ja sitten se menee tuon meidän ikkuna eteen, eli
Muutenhan tuo olisi saanut olla sillä, että se on suoraan tuossa ylhäällä koko ajan, mutta ei me missään nimessä haluta sitten, että siinä on ikkuna ja se koko ajan se jää. Kisamatkoillahan sitä katsotaan sitä television suurimmaksi osaksi, kun katsotaan liveä kautta sitten katsotaan jotakin entisiä kisoja tai replaytä jostain, niin niitä katsotaan. Mutta nyt alkas olemaan tällä mallilla ja seuraavana tänne tulee integroitua mikrua ja mites täällä on. Ai, kato kaikki peliterensselit täällä on siisti. Tulee hyvä. Sitten pikku putsiko on vähän paskasilla käsillä otettu tuosta kiinni. Semmosta. Mutta eiköhän se siitä etene. Katsotaan mitä seuraavana. Nyt rupeaa osia tippuu sitä tahtia, että tulee nopsaa valmista. Seuraavaan kertaan. Hei.